Mitä nyt saatana keskittyy se keikka? No okei! Me mennään sisään tuosta. Hei, Valdemar. Jaa! Käytetään sorkkarautoja. Jani Gabriel. Minun pitäisi kertoa eräs asia. No mitä asiaa? Ei, kun jutellaan siitä sitten keikan jälkeen. Halo? No terve. No, et tullut sitten eilen illalla kotiin. Mulla on tässä nyt vähän kiire, mutta ei lähde myöhemmin. Minun pitäisi kertoa sulle yksi asia. Kaikilla tuntuu jotain saatanan asiaa tänään olevan. Suojaa sinä selusta, niin minä puran tämän. Okei! Okei, okei, okei! Hei Valdemar, sitä yhdestä asiasta. Eikä se pitänyt käsitellä vasta keikan jälkeen? Shhh! Älä sinä vittu ala mua hyssyttelemään! Minä olen se, joka jakaa täällä käskyt ja hyssyttelit. Eikö se pitäisi olla ihan selvä tässä vaiheessa? No nyt. Yes. Käden ylös! Hengittääkö se? Onko se ihan kuollut? Hei Valdemar! Onko se ruumis elossa? Valdemar! Älä edes yritä! Nää näin sinut eilen vaimoni kanssa! Ei vittu, et tajua! No ei sinä on paljon tajuamista! Vittu, kuinka kauan sitäkin on jatkunut! On totta, että minä näin eilen Pirkkoa, mutta en ollut tapaamassa vaimoasi! Mitä? Olin tapaamassa äitiäni! Mitä? Niin juuri! Vaimosi Pirkko on äitini. Ja sinä olet isäni idiootti. Ei ollut kovin helppoa löytää teitä
Varsinkin kun ottaa huomioon tämä sinun ammattisi. Ei voi olla totta. Sori vaan. Totta se on. Annoitte minut 18 vuotta sitten adoptoitavaksi. Etkö mukaan muista? Isä. Ainakin parikymmentä kaksi keikkaa. Etkä tajunnut mitään. Meidän piti yllättää sinut huomenna äidin kanssa. Poikani.